oli synkkä ja myrskyinen yö. No ei, itse asiassa kello on tällä hetkellä ehkä, ei ole edes 6:00, ja me ollaan täällä nosturin edessä tänään 18.11.2009, ja The 69 Eyes esiintyy tänään täällä, ja Bäkkäri-ohjelma pääsee tänään katsastamaan, että mitä heille oikein kuuluu. Bändi on tullut just vähän aikaa sitten Amerikan kiertueelta, kysellään vähän siitä, että miten siellä on oikein mennyt, ja niin, mitä bändin niin kuin elämään kuuluu muuten, ja onko rock and roll elämä niin raskasta kuin oikeasti luullaan? Mennään. Moi Jussi. Moi Tea. Moon TV is back. Khalifa in the house. Good to be back. In the house. Kaikki on niin kuin ennen hyvää aikaa, paitsi että valluvalpio puuttuu. Ei vielä tiedä, tuleeko vallu. Mistä vallu luuraa? Niin, en tiedä. Hei, nyt me ollaan täällä Nosturin backstage-alueella. Me piti kuvata tuolla alakerrassa, mutta porukka raapi jo sisälle päin. Ja kaikki on mun syytä, koska mulla kesti niin Hei, kauan. Hei, mutta sanoit, että se on pelottaa. Miksi se on pelottaa? No koska me harjoiteltiin 5 viikkoa kahdesti Kanadassa, Amerikkaa 4,5 viikkoa. Luulin, että homma on paketissa, mutta Helsinki, kotikaupunki, jännittää. Koulukaveri on tulossa. Oikeesti? Kaukiseen Samille terveisiä. Mä koitan parhaani. Jotenkin, kyllä tämä ei toi helpota ikinä. Miten muuten, kun te olitte siellä jenkkikiertoilla, niin tunnistaako jengi teitä jo niinku kaduilla? Himassa, kun on Jussi, joka tekee sitä jotakin, kukaan ei muista, mitä se tekee, missä bändissä, niin tuolla sitten taas mä oon sit se jätkä siitä Vivalla Bämmistä, josta niinku ei ole mitään hajua, että liittyykö se niinku johonkin rockitouhuun tai jotain. Oh my god, you're that guy from Scandinavia! Niin, et, niin. Are you the guy from Turbo Negro? Mutta tämä teidän uusi levy meni jenkeissä kuitenkin tällä New Artist, oliko se listalla niin kuin suoraan 14. sijalle. Menikö? Niin kyllä se kertoo jotain, ainakin teidän nettisivujen mukaan. No niin, pituu hyvä. Niin kyllä se kertoo jotain, että teidät tiedetään jollain tavalla kuitenkin tuolla. Ei me missään virallisissa niin kuin listoissa, semmosissa, siis Billboard, niin kuin Him, Apokalyptika, Podom-leveleillä todellakaan olla, eikä tota niin olla sitä niin kuin sillä mitenkään leveltykään, mutta olen mä otettu, että levyä ostetaan sen verran, että me voidaan rundata siellä, joka kylässä on jengi. Aivan. Eihän levyjä kukaan enää myy, mutta kiva, että me oltiin jollain listalla. No, mä en nimittäin tiennyt tuommoista. Joo, tiennyt no, se on teidän nettisivulla, joo. Mutta no, siis niin. Siitä tulikin puhe esimerkiksi näistä Spotifysta ja muista, niin te olette myös messissä tässä Nokian Comes With Music-hommassa. Kyllä. Niin sitä kauttahan nykyään pystyy sitten tavallaan ostaa musiikki, niin miten te päädytte siihen hommaan? No, kaikkihan on jo rysähtänyt, siis levyteollisuus niin kuin jo täysin jo vuosia sitten. Ja melkein niin kuin hölmöintä jengiä tässä koko paletissa on ollut levyyhtiöt, jotka ei ole uskaltanut tehdä mitään päätöksiä olla messissä siinä. Ja ne on vähän taistellut tuulimyllyjä vastaan ennen kuin nyt, kun ne on huomannut, että ei vittu, että näin tää menee, niin mä oon mielelläni sekä kuluttajana että artistina niin messissä jossain laillisessa palvelussa. Toi vaikuttaa aika helpolta. Ja plus, miksi me ollaan Nokian kanssa mukana? Siksi, kun ne halusivat meidät mainokseen ja miksi mainoksia tehdä, jotta minä saan uuden katoradepullon siksi. Aivan. Product placementia joka niin. Puolella. Nyt te tulitte sieltä jenkeistä rundeilta, nyt te kierrätte Suomen vähän aikaa sitten Eurooppaan, niin mikä se suurin ero on? En mä tiedä. Mitä idänpään menee, niin sitä paskemmat suihkut. Okay. Ei siinä se on se ero. Se on yllättävän tylsät asiat niin kuin ulkopuoliselle. Tylsän kuuloiset asiat, mitä sä arvostat ja mitkä on tärkeät kiertueella. Kun kaikki miettii sitä, että totta vitus me piletetään ja totta kai se on, niin kuin, on party ja hauskaa koko ajan. Mutta loppupeleissä ne ajatukset pyörii aika pienten asioiden ympärillä, kuten se, että koska hän pääsisi peseen fledan tai koska hän syö ja milloin pääsee nukkumaan. Aivan. Onko mitään sellaista tiettyä maailman makeinta keikkaa, tuleeko mieleen tällä hetkellä, mikä on joskus ollut jossain? En mä tiedä, tällä hetkellä mulla on päällimmäisenä päässä viimeinen keikka, mikä soitettiin ja mä en edes muista, missä se oli, mutta se oli
Se oli helvetin hyvä keikka. Meidän lämpäribändi Becoming teki meille semmoisen jäynän. Se oli rundin vika keikka, että sisusti meidän tietämättä koko lavan pinkiksi. Se oli täynnä vaaleanpunaisia ilmapalloja ja vaaleanpunaisia kaikkea glitteriä ja semmoinen Happy Valentine-juttu. Se oli jotenkin, se oli semmoinen hauska, lämminhenkinen joke synkälle Halloween-bändille. Se oli hyvä keikka. Hauskaa oli. Hei, muuten, mitä teillä on Priderissa? Tässä on meidän Prideri. Se on tarkkaan määrätty, että se on 22 mandariinia, niin sillä pärjää. Teillä nyt jotain jekkuu tai vodkaa, pissee? Ei. Kahvitkin on loppu, siellä on tätä. Tiina Vuorisen röökinstumpit sitten. On tuolla jotain. Gatoradea, onko tää se sun juttu vai? Ei kyllä, pistetään tarvii Gatoradea. Nakkeja. Vähän bissee. No joo. Tää on niinku Cribsissä periaatteessa, ne aina kuvaa sitä jääkaappia, mutta... Niin. Kyllä toi suht niinku, en this mä tiedä. This is where the magic happens. Niin, ettei enää just tän Mötley Crüe 80-luvun meininkiä, et jengi vetää... Ei täällä. Pullon suusta ei täällä. Jack Danielsia. Se paskanen lintu, joka pesänsä sontii, se opetti Michael Monroe. Täällä nyt ollaan Helsingissä ja ollaan partiolaisia. Tuu sinne Texasiin. Ja keskiviikon keikka vielä. Niin, keskellä niin. Viikkoa. Niin, nyt niin. Tehdään töitä. Meillä on joka päivä Halloween. Aivan. Thank you! Kiitos. Kiitos. Paras juttu näissä Helsingin keikoista on se, että ainakin minä käytän takahuoneenani omaa kotiani. Eli tossa kun esimerkiksi nyt ollut jenkkirundilla ja ollut ties minkälaisia takahuoneita tai käytännössä keikkadöösä, nyt mä sain olla himassa, kuunnella ihan sitä mitä musaa mä halusin täysillä, plus sit kaikki muut mukavuudet. Eli täydellistä. Sellaisesta lähtee loistava stadin keikka. Tervetuloa. Tiedätkö mistä tietää, että 69 Ice-keikka on just alkamassa? Sulla on aurinkolasit jo päässä. Joo, Hans. Taas. No niin. Kun show käytiin. Tässä myyt kaikki liput on kello. Joo, mä käyn tässä avulla. Okei, okay, hyvä. Kiitos. No niin, taitaa mennä. Joo. Yeah! On äänen avausta. I be so lonely! So I've seen. Let's rock.